Mä lupasin näyttää teille, miten kukataan eleplantilla toi meidän Martsakka ja Mäti annos. Ja nyt mä itse asiassa myöskin näytän sen teille. Eli ensin paadetaan hasselpähkinät, sen jälkeen mä tohotan ton kuoren irti tosta, saadaan ne helposti kuorittua. Sen jälkeen infusoidaan ne kuumaan kermaan, noin nykkäästi. Ja sitten lähdetään poraa sinne vielä karamellisoituu maaritsokkaa. Noin. Sitten saa poraa ihan huolella oikeasti. Oho. Ja sitten vielä toi kylmä eleplantti emulgoidaan sippolaan vaahtekastike, joka sen jälkeen menee oikeastaan sifoniin. Noin. Sitten pyyhkästään toinen kattila sinne eleplantti ja sulatetaan se. Noin. Se kävi nopeasti. Ja sitten toisen kattilaan heinä. Otetaan isot liekit sinne, koska isot liekit on aina näyttäviä. Ja kaadetaan toi sula eleplantti. Annetaan hetken aikaa maustuu ja sen jälkeen siivilöidään. Saadaan se savustettu maku siihen. Vaahtokastike mä laitoin sifoniin. Sinne yksi patruuna ja sitten isosti shakeataan. Tää on itse asiassa työvaihe, mitä ei saa ikinä unohtaa, toi olisi tärkeä. Karamellisoidut maaritsokot kulhoo, maustetaan etikkaa, suolaa, vähän savustettua eleplanttia. Ja sitten ollakin aika lailla valmiita lähteä nostaa. Eli lautasen pohjalla laitetaan nuo maustetut karamellisoidut maaritsokat. Siihen päälle vähän grillattu pikkelöityy sipulia. Rollattiin. Ja sitten vähän yrttejä, ketunleipää, rapsinkukkaa tai mitä ikinä löytyy. Ja vaahto tohon keskelle. Siitä tuli oikeastaan pysyy hyvin kasassa. Muikumätiin savustettua eläplanttia tonne kastikkeeksi. Ja tää on itse asiassa aika bangeri. Tää on herkullista.